Oikein paljon kiitoksia Väinö Grön -yhtyeelle. Arvoisat ystävät ja toverit, jatkamme vappujuhlaa poliittisilla tervehdyksillä. Seuraavaksi pyytäisin estraadille Suomen kommunistisen puolueen edustajaa, SKP:n keskuskomitean jäsentä Tea Jääskää. Hyvät ystävät, hyvät toverit, politiikan jatkaessa kovaa oikeistolaistumista ovat vaatimukset vahvasta ja yhtenäisestä vasemmistosta muutettava korulauseista todellisuudeksi. Siksi on hienoa osallistua tänään työväen juhlapäivänä ammattiyhdistysväen, Suomen kommunistisen puolueen ja vasemmistoliiton yhteiseen vappukulkueeseen ja juhlaan. Tätä kevättä ovat leimanneet kehysriihen päätökset keventää yritysten yhteisöveroa sekä ojasta allikkoon pyörähtänyt osinkoverouudistussekoilu. Nämä yritysten veroalet ja tuet maksetaan leikkaamalla kuntien valtionosuuksia, nostamalla kulutusveroja, unohtamalla ansiotuloverotuksen indeksitarkistukset ja leikkaamalla esimerkiksi kehitysyhteistyöstä. Kataisen hallituksen kyyti on kylmää ja oikeistolaista. Yrityksiä kannustetaan hyvässä uskossa verohelpotuksilla työllistämään ja investoimaan, vaikka aiemmilla yhteisöveron kevennyksillä ei vastaavaa vaikutusta ole ollut. Samalla kun palkansaajille ehdotetaan nollalinjaa ja arvonlisäveroa nostetaan. Yhteisöveron laskeminen 24,5% 20% on noin miljardin euron tulonsiirto vuodessa yritysten ja niiden omistajien hyväksi. Nuo eurot romuttavat julkista sektoria ja sosiaaliturvan rahoitusta entisestään. Julkisen talouden leikkaukset ja työttömyyden hoito ovat yksinkertaisesti mahdoton yhtälö. Vappu on työväen mielenosoituspäivä, jonka vaatimus kuuluu työtä ja toimeentuloa. Kataisen hallituksen taival on puolivälissä. 2 vuodessa arvonlisävero on kasvanut, työttömyysprosentti noussut ja avoimet työpaikat vähentyneet kaikilla aloilla. Työttömyyden vähentäminen oli hallituksen suurimpia tavoitteita, mutta tavoite on jäänyt entistä kauemmas. Pitkäaikaistyöttömyyteen ei ole löytynyt minkäänlaista ratkaisua. Nuorisotyöttömyyteen sentään on pureuduttu vuoden alussa voimaan astuneen nuorisotakuun avulla. Nuorisotakuu ei kuitenkaan edelleenkään lakisääteisesti velvoita kuntia, ja se onkin lähtenyt paikoitellen yskien käyntiin. Edelleen meillä on 25 000 nuorta kadonneena täysin kaikkien tilastojen ulkopuolelle. Kokoomuksen johdolla sosiaalinen ja ekologinen kestävyys jää aina talouden jalkoihin. Niin kauan kuin jatkamme tulo- ja terveyseroja kasvattavaa politiikkaa, jatkamme nuorten syrjäyttämistä. Kadonneista nuorista on puhuttu nyt paljon, sillä tilanne on räjähtänyt käsiin. Tähän tilanteeseen on kuitenkin päädytty 20 vuotta jatkuneella leikkauspolitiikalla, joka on tehnyt vähäosaisuudesta periytyvää. Tulo- ja terveyserojen kasvu kiteytyy 90-luvun lapsiin, 90-luvun laman lapsiin, jotka nyt ovat noin 35-vuotiaita. Terveyserot ovat suurimmillaan 35-vuotiaiden miesten elinajan odotteessa, jossa ero alimman ja ylimmän tuloluokan välillä on jo 12,5 vuotta. Tämä on myös niin sanottu kadonnut sukupolvi, josta osa ei ole 90-luvun laman vuoksi koskaan päässyt kiinni työelämään. Syrjäytymisen kannalta välttämätöntä on päästä eroon kilpailuyhteiskunnasta, jossa kaikki on kaupan. Kertomalla aina ensimmäiseksi, montako miljoonaa yksi syrjäytynyt nuori yhteiskunnalle maksaa, asetamme silloinkin rahan ihmisen edelle. Rahan sijaan suurin ongelma on kuitenkin syrjäytetyn nuoren inhimillinen hätä, osattomuuden kokemus, yksinäisyys, itsetuhoiset ajatukset. Nuorten asenneongelma
on sitä paitsi luonnollinen reaktio yhteiskunnan tilaan. Valtava määrä nuoria keskeyttää ammattiopintonsa. Usko omaan tulevaisuuteen, opiskelun kannattavuuteen ja toimeentuloon horjuu työmarkkinoiden epävarmistuessa. Työtä on käytännössä tarjolla vain työvoimaa vuokraavien välitystoimistojen kautta, joista työn jatkuminen on usein vain yhden huomenna ei enää tarvitse tulla töihin puhelinsoiton päässä. YT-neuvottelujen määrä on ennätysmäinen. Työpaikat karkaavat halvan työvoiman maihin. Yritykset vähentävät työntekijöitä jakaen samalla kasvavia osinkoja osakkailleen. Työntekijöitä syyllistetään, kun emme jousta työehdoista, ja nuorille ehdotetaan palkka-aleja ja viimesijaiseen toimeentuloturvan leikkauksia. Oikeiston lääke on eläkeiän nostaminen ja työuran pidentäminen, vaikka todellinen ongelma on työn ja toimeentulon puute. Kun hyvinvointivaltiota ajetaan alas, nostetaan aina esiin myös toimeentulon niin sanotut kannustinloukut. Työn tekemisen on toki oltava kannattavampaa kuin ilman työtä oleminen, mutta työn kannattavuutta ei voida ratkaista sanktiolla, perusturvan leikkauksilla tai nimittämällä perusturvaa kannustinloukuksi. Työn kannattavuutta on lisättävä lisäämällä työpaikkoja, joista maksetaan kunnollinen, toimeentuloon riittävä palkka. Tässä tilanteessa kunnat eivät voi kehysriihen ja kuntauudistuksen mukaisesti vähentää työpaikkoja, vaan sen sijaan, että hallitus jakaa yrityksille verohelpotuksia, on ohjattava lisää rahaa julkisten palvelujen parantamiseen ja sitä kautta uusien työpaikkojen luomiseen. Työpaikkojen lisäksi tarvitaan matalampien palkkojen tuntuvaa korottamista ja byrokratian vähentämistä. Perusturvan yksinkertaistaminen SKP:n perusturva-aloitteen mukaisesti tai perustulo ratkaisisivat monimutkaisen ja uuvuttavan byrokratian ongelmia. Ja jokaisen tätä vastustavan olisi hyvä omakohtaisesti kokea työttömyyden, parin viikon pätkätöiden, päivärahan ja asumistuen uuvuttava ja lannistava yhdistelmä. Työ ei enää välttämättä takaa toimeentuloa, vaan 2000-luvulla ongelmaksi on noussut työssäkäyvien köyhien määrän kasvu. Siksi matalapalkkatöiden, osa-aika- ja pätkätöiden teettämiseen on puututtava. Kun työllä ei elä, on erityisesti yksin elävien, yksinhuoltajien ja itsensä työllistävien määrä toimeentulotukiasiakkaina kasvanut. Tulisi myös miettiä, mitä työtä teemme, kenelle ja miksi. Tämä koskee myös tämän kevään kuumaa aihetta, paikallista telakkateollisuuttamme. Työllisyyden kannalta on tärkeää säilyttää länsirannikon telakkateollisuus, mutta alan suurin ongelma on yksityinen maailmanlaajuinen yhtiö, joka toimii ylikansallisen kapitalismin ehdoin. Telakkateollisuus on saatettava valtion omistukseen ja sen toimintaa on ohjattava muuhun kuin ökyrikkaille tarkoitettujen loistoristeilijöiden rakentamiseen. Mitä työtä teemme, kenelle ja miksi? Sama asia koskettelee myös uutisointi Yhdysvaltojen talouden odotettua hitaammasta kasvusta, sillä Irakin ja Afganistanin sotien vaietessa myös asekauppa on hiljentynyt. Maailmamme hulluutta kuvaakin parhaiten tilanne, jossa sotien avulla pidetään talouskasvua yllä. Tämän sairaan kehityksen keulakuvana toimii Yhdysvaltojen ohella sotilasliitto NATO. Tästäkin syystä Suomen on välttämätöntä pysyä erossa NATO-kumppanuudesta ja sen operaatioista, joita meille oikeistomedia markkinoi puolueettomana ja humanitaarisena rauhanturvaamisena. Vasemmiston on myös voimistettava Euroopan vasemmiston yhteistyötä, EUn uusliberalistista talouspolitiikkaa, eurokurisopimuksia, EUn liittovaltiokehitystä ja ihmisten perusoikeuksien heikennystä vastaan. Ja talouslaskelmien ja lukujen lisäksi on pysähdyttävä miettimään aatteellisia peruskysymyksiä, jotta poliittisen toiminnan suunta pysyy selvänä. Kapitalismi on synnyttänyt valtavia ongelmia, työttömyyttä, köyhyyttä
ympäristökatastrofeja ja sotia. Ongelmia ei korjata paikkaamalla kapitalismin suurimpia reikiä, vaan tarvitaan toisenlainen järjestelmä, jossa ihmisten ja luonnon hyvinvointi on etusijalla. Tarvitaan selkeä suunta irti porvareista. Tarvitaan uutta sosialismia, joka ei alista eikä riistä. Hyvät toverit, hyvää työväen juhlapäivää!